Koski. Koski Hankkiolla ja Hankkio tällä 6-4. Hankkio tällä 6-4 ajassa 57-14. SPV:n ylivoima toimii ja se napsahtaa takakulmaan. Tämän illan toinen maali Jari Hankkiolle. 2-4 kavennusmaali ja nyt 6-4 maali. 2 minuuttia 46 sekuntia jäljellä ja tästä se rakentuu. Helpon näköistä jotenkin, nyt vaan kiertää täällä alakolmiossa, tässä vaan lähti liikahtaa suoraan, että Ruut ei ota tota linjaa. En oikeastaan ymmärrä miksei, toi on helppo ottaa tuossa, hän on ihan paikallaan, ota se pois. Et pakota edes kierrättää tuot Mustosen kautta. Koski vaan valuttaa Ruutin tohon ja se linja löytyy ja hankkeellakin aina voi katsoa, että onko siitä...